Mäntsälän urheilijoiden miesten edustusjoukkue perustettiin uudelleen kaudelle 2025. Ensimmäisestä kaudesta ei jäänyt juuri jälkipolville kerrottavaa, mutta kaudelle 2026 toimintaan alettiin panostaa aivan uudella tavalla. Joukkueeseen saatiin uusia vahvistuksia, ja seuraan palasi myös vanhoja tuttuja. Kausi käynnistyi Suomen Cupilla, mutta Cup-taival päättyi jo ensimmäisellä kierroksella. Kovan pre-seasonin jälkeen katsojat kääntyvät sarjakauteen. Miesten kutosen avaus on edessä ja joukkueen tavoitteet ovat selvät. Nousu meillä on ainoastaan tavoitteena tällä kaudella. Se, mikä mut sai palaa takaisin kasvattajaseuraa kuitenkin 8 vuoden kolmosdivarikauden jälkeen, niin kyllä tämä jengin toiminta näytti niin kuin houkuttelevalta ulkopuolelle, kun jonkun verran seurasi sivusta. Ja sitten Leo onnistui myös myymään tämän mulle aika hyvin ja sitä se on ollutkin, että homma on rullannut hyvin ja sitten kolmanneksi niin pikkusen perhesyyt vaikutti myös siihen, että siinäpä oikeastaan suurimmat ja painavimmat syyt ja kiva on ollut tähän mennessä. Se on iso kunnia, varsinkin kun on pelaajat äänestänyt nyt toista vuotta putkeen, niin erittäin otettu ja ylpeydellä kannan sitä roolia ja haluan olla esimerkkinä siellä ja yrittää tehdä parhaani. Hyvältä tuntui. Olin vähän yllättynyt siinä, kun junnutreeneissä Leo tuli kysymään, että haluanko tulla treenaamaan miesten kanssa. Joukkueen kapteeni Miro Lydman. Kausi alkaa vajaan tunnin päästä. Millä fiiliksellä lähdet johtamaan joukkuetta tänään? Jännittävillä odotuksilla uuteen kauteen. Ollaan kovaa treenattu koko talvi ja koko alkukevät tässä näin ja koko joukkue valmis tähän uuteen kauteen. Ja kovat on kaikilla odotukset. Ja vielä nopeasti ennen kuin me päästään sitten lämmittelemään. Mitkä on sun kauden tavoitteet ja koko joukkueen? No ekana tietenkin tälle ikä alkaa olemaan, niin pysyy ehjänä, mutta toinen sitten koko joukkueella, että nousu meillä on ainoastaan tavoitteena tällä kaudella. No niin, yes, kiitos Miro. Kiitos. Kiitos. Tiedättekö mikä olisi siisteinä? Joukkue tarvii aina rutiineja, tarvii tiettyjä asioita, mitä aina tapahtuu. Tonnin piti soittaa kotiin, että se sai sen onnen sukan. Ja tää on se, mitä oikeesti joukkue tarvii. Nyt alusta asti. Eka kymppi, vika kymppi. Täysiä. Asenteet. Se tahtotila siihen, että te haluatte olla tuolla kentällä. Heti näkyviin. Onko selvä? No ja päätään tekemään nyt hauskaa sinne. Me ollaan niin monta kertaa harjoiteltu tää jo, niin ei mitään isompia puheita enää tarvittaa. Jokainen tietää mitä sinne lähdetään tekemään ja mitä siellä halutaan ja vaaditaan. Otetaan tässä kolmannen Mäntsälä ja sitten kentällä vielä yksi huuto. 1, 2, 3. Mäntsälä! No niin, kauden avaus hoidettu. Alku kaatunut 3-0. Kaapo Seppänen, joukkojen nuori taistelija. Millä fiiliksellä kauden avauksen jälkeen? No, hyvillä fiiliksillä lähdetään pelaa kovaa loppukausia ja kovat odotukset. Treenataan kovaa ja tälle. Toisena meillä on täällä paluumuuttaja Teemu Teppo Arponen. Miltä tuntui palata kotiyleisöön eteen? Nostalgista. Ei kai siinä muuta. Jos voittaa 3-0, niin kivahan se on pelata. Kiva olla taas kotikonnuilla. Ja molemmat onnistu maalin teossa. Miltä tuntui päästä maalin makuun heti alkuun?
No Kaapo teki ensin, niin sä saat vasta ekana. No tuli ihan komea maali. Kiva aloittaa kausi tällaisella vaalilla ja näihin fiiliksiin. Ja mä osuin kerrankin oikealla maaliin kohti, niin se oli plussaa. Nyt sattui menee yläseen. Että se siitä. No niin, jees, kiitos teille. Kiitos. Kiitos. No tietenkin esimerkin näyttö ja sitten tuoda sillä omalla toiminnalla sen, että ollaan siellä sydämellä mukana ja kaikki haluaa tehdä parhaansa ja että päästään niin kuin kunniakkaasti tämä kausi loppuu tässä taas. Mika Mendolin viime pelissä teit palon kotikentälle noin 15 vuoden tauon jälkeen. Miltä se tuntui? No, mukava fiilis oli. Joo, tosiaan varmaan 15 vuotta siitä viimeksi on, kun tässä on pelannut MU Futiksen paidassa. MU Futsalis ei ole ehkä kuin 10 vuotta, mutta hyvältä tuntui. Täällä oli siistiä, kun oli katsojia viime keskiviikkon paljon ja hyvä tunnelma. Ja ne oli tosi tiukka peli, niin kyllä mä uskon, että se tämä hyvä foodispuumi, mikä tänne on tullut, ja siivitti meidät voittoon tommosen hankalankin pelin jälkeen. Mut hyvä fiilis. Tänään kauden 5. ottelu vastassa Joki. Saldona 4 pelistä on 4 voittoa. Millä fiiliksillä tänä päivänä ottelu? No edelleen hyvillä fiiliksillä. Tässä on vielä toistaiseksi puhdas sarja. Itellä nyt 3. matsi tässä. Hyvillä fiiliksillä. Me ollaan kehitytty joka viikko mun mielestä nyt kun on ollut mukana. Ja niin kuin joukko on edelleen vahvistunut. Mä uskon kyllä, että me ollaan valmiit tän illan matsi. Oma peli, joukkueen kesken. Tehdään tää yhdessä, eikö niin? Niin kuin puhuttiin, ei lähdetä siihen kaospalloon mukaan nyt. Rauhoitetaan peli sitten, annetaan pallon kiertää, ei juosta itseämme hengiltä tuossa helteessä heti. Nyt tästä hyvä tulee taas. Niin kuin tähän asti koko kausi. Luotetaan vaan itseämme. Mennä teko. Me saadaan ihan sikana paikkoja jätkä tänään, mutta ei yritä hyökkäämään. Puolustaa hyvin. Jos me sitä tehdään, me ollaan kusessa. Puolustaa ihan vitun hyvin tää peli. Siinä voitetaan. Siinä voitetaan tää koko sarja. Otetaan semmonen asenne, että niillä ei ole vittu mitään palaa. Ja ykkösiä kovaa. Let's go. 3 Mäntsälä vielä. 1, 2, go! Mäntsälä! Come on. Se varmaan miksi kokeneet pelaajat on halunnut takas meille pelaamaan, niin on justiinsa se, että jengitoiminta on näyttänyt hyvältä ulkopuolelle. Ja kyllä mä sitten pienen porkkana heitän siihen, että mä sanoin Leolle ennen kuin mä sainasin tänne takas, että se saa käyttää mun nimen vetonaulana ihan vapaasti, että sitä mä en sitten tiedä totuutta, kuinka paljon sitä käytettiin, mutta kyllä mä sanoin, että suurin syy on se, että joukkojen toiminta on näyttänyt ulkopuolelle hyvältä ja ennen kuin mä olin edes lopullista niittiä laittanut
päätökselle, että mä tuun takaisin tänne, niin varmaan 5-10 pelaajaa kysyi multa, että tiedät sä MU Edarista mitään, että minkälainen meno siellä, että näyttää päälle päin hyvältä. Niin kyllä sit kun niitä alkoi mun lisäksi pari muuta tippua, niin sieltä tuli pari lisää ja siinä on varmaan päällimmäiset syyt, miksi jengi haluaa takaisin kotiin. Oli vähän jännittynyt fiilis, mutta kysyttiin sellaiseen Leon harjoituspeli oli Hätönen vs Vänttinen. Siinä oli joukkue laitettu kahtia ja pääsin sinne vaihdattaa pelaajia, katsoa miten pärjään siellä. Ja oli jännittynyt fiilis. Totta kai uudet pelaajat tuo, ketkä on vähän enemmän pelitaustaa siellä ollut ja moni on pelannutkin vähän korkeammalla siinä. Niin kyllä se sitä kautta tulee, kun osaavia kavereita tulee sinne, taitoa tulee ja peliälyä enemmän. Ja se on mukava nähdä, että koko joukkue menestyy tällä hetkellä. Kunnon syöttäjä, kun Nurmella ollaan! Onks meidän sivureet? On, se on jo Nurmi. Hyvä. Ei tummakka. Kanen ja Kuittinen, sit oranssit ja muuten. No niin Tepa, viikon ekat treenit takana ja Luonnonnurmikin avattu. Viikonloppuna kannattajamatka edessä. Millä fiiliksellä treenasitte tänään? No ainahan se on kiva päästä Mäntsälän San Sirolle vääntää. Et Luonnonnurmi on se alusta, miltä tätä lajia kuuluu pelata ja kyllä meikäläinen oli ainakin into piukeena tulos treeneihin, kun tiesi, että Nurtsille pääsee. Ja tosiaan viikonloppuna kärkimatsi, sinne olisi bussilla kannattajamatka, niin toivottavasti saadaan vähän jengiä mukaan ja ehkä pientä mölinääkin sinne kentän laidalle, niin tulee hyvä fiilis. Keskiviikko vielä reenataan ja valmistellaan ja sitten lauantain kohti hemmetin kovaa kamppailua. Käännä peli. Mene jalka. Me tiedetään, että nämä haluaa liikuttaa meitä. Punainen tai maali? On hyvä kokoinen. Hävittiin taidossa, hävittiin liikkeessä. Ei pidä selitellä, koska vastustaja oikeasti oli kovempi. Mut yksi asia olisi ollut, millä me oltais voitu voittaa vastustaja ja voittaa tää peli. Ja se liittyy siihen haluun. Se liittyy siihen, että annetaan kaikki sinne kentälle. Taistellaan siitä pallosta. Meillä oli hyvä ottelusuunnitelma, se toimi aluksi. Me jaksettiin se 15-20 minuuttia toteuttaa sitä. Ja niillä oli hankaluuksia päästä hyökkäämään. Sitten meille klassinen musta hetki, pari virhettä, josta rokotti. Ja viimeistään siinä vaiheessa alkoi näkeä se, että voi vittu, se latautuminen purkautuu siihen, kun vastustaja menee johtoon. Joka on täysin luonnollista, mutta sillä ei voiteta pelejä. Pelit on loppu siinä vaiheessa, kun tuomari viheltää 3 kertaa pilliä. Silloin peli on loppu. Mä en halua, että
kukaan lähtee ambulanssiin, mutta ei voi olla sille, että me hävitään 4-0 ja meillä 7 linkkaa tänne koppiin, niin kyllä siinä on jotain tapahtunut silleen, että ei me olla annettu kaikkea sinne. Mä en ollut hyvä tänään, mä oon pahoillani siitä, mutta kyllä meidän pitää asennepuolella parantaa, että noit pitää sattua. Siis tämmöisessä pelissä, ei ne voi noin ilmaiseksi ottaa pisteitä. Se on asia, mikä me voidaan korjata. Se, että jokainen tekee tuolla virheitä, se on fine, mutta asenteesta mä en halua. Mä en vaivaudu tänne viikonloppuun, jos me ei asennoida tähän. Anteeksi, mä puhun nyt suoraan, mutta ei, kukaan meistä ei halua käyttää tämmöistä kaunista päivää. Mihin istutaan sitten terassilla? Päätetään, että ei tuu tänään. Tää oli tää peli tässä. Ensi maanantai jatketaan, ensi viikolla voitetaan kotona. Meillä oli perhettä katsoa tää, niin ei tää ole meidän taso. Eiks niin? Kyllä. Tää oli huonoin peli tällä kaudella, nyt parannetaan. Okei, kiitos. Vastustaja sai meidän näyttäjille vuoron. Mut tää jää tähän. Me jatketaan omalla tasolla eteenpäin. Tän pelin paras pelaaja on Tomi Uuttu. Hävetään vähän. Tää kyllä korvataan sitten jatkossa ja kotona, kun Porvoo tulee vieraaksi. Mut kiitos, että olette mukana. Nyt voidaan varmaan mennä. Tuli jo hieno maali ja sitten olisiko ollut 4. pelissä täällä Mäntsälässä, niin nilkka murtui, olin maalivahtina ja menin vastaan pelaajaa ja astuin sen nilkan päälle ja tuli hyvä asentoinen murtuma, ettei tarvinnut leikata jalkaa ja sitten olin 3 viikkoa kepeillä. Tuo uudet äijät on ollut kyllä tosi hyvä vahvistus ja hyvin tullut mukaan tuohon joukkueeseen ja ollaan niinku kehitytty joukkueena ja se on näkynyt nyt tuloksissakin ja tosi niinku, miten se nyt sanoisi, liimaantunut porukka, että kaikki tulee kaikkien kanssa toimeen eikä ole mitään väliä millä kokopanolla lähdetään, niin sieltä aina voittoa lähdetään tavoittelemaan. Kevätkierroksen viimeinen peli ensi viikolla. Totta kai sinne lähdetään nälkäisenä. Nälkäisenä se on kotipeli Samettisella San Sirolla, niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut. Ja vaikka sarja Jumbo on vastassa, niin pakko löytyy silti nälkää ja näyttää mäntsäläläiselle futisväelle, että oli vastus kuka tahansa, niin me tehdään pelistä viihdyttävä ja toivottavasti päättyy sitten 3 pisteeseen, että mitään muut siitä ei haeta kuin 3 pistettä ja niin se pitää ollakin. Mulla on kovat odotukset joukkueeseen ja kaikilla varmasti on. Lähdetään kovaa siihen peliin ja jätetään kaikki sinne kentälle, mitä enää tässä vaiheessa kautta löytyy. Odotan siitä pelkkää hyvää voittoa ja hyvää peliä kaikilta ja siitä päästään sitten jatkamaan kohti syyskautta ja hakemaan lisää voittoja. Niitä me pelkästään haetaan tällä kaudella. Ei selittelyä, ei mitään tekosyitä, vaan nyt pelataan jalkapalloa sillä tasolla, mihin me kaikki tiedetään, että me pystytään, tehdään maaleja ja voitetaan tää peli. Aidosti, ei vittu tekosyitä, minkäänlaisia tekosyitä. Me päästään lähemmäksi antaa niitä murtavia syöttöjä. Aina välillä enemmän, välillä vähemmän. Mut nyt astutaan tonne joukkueena, joka on täynnä halua ja taistelutahtoa. Muita vaihtoehtoja ei oo. Onks selkeä? Onks vittu selkeä?! No niin! Lähetään! Lähetään!
Mitä? Ei mitään. Näytti sen, että on niin hyvä juttu. Kattake puhuttiin. Kattake? Joo, kerrankin sai ja sitten on muinen röpelä niin kuuluu oikein. Petteri, kuva lähti. Jäi nyt äijät. Äijät. Jos pelisuunnitelma oli 3 steppiä. Välikaista. Eiks niin? Ihan oikeesti isot aplodit Akselille. Sanomattakin selvää, että pelin junnu on Akseli. Ei. Nolla ja suikua torjuntaessa viime hetkellä vitosen nurkilta. Ei ois pitänyt ottaa sitä toista, eikä ois pitänyt ottaa. Mut nyt alkoi näkyä sitä, missä me oikeesti ollaan hyviä. Mut pakko myöntää, että musta pelitauolle on ihan kiva lähteä tällaisesta pelistä. Lydman saa jakaa aikuisten parhaan pelaajan tänään, koska Lydman se ei ollut. Ei todellakaan. Joskaan. Edellessä nyt tästä murskavoitosta kun antaa. Monta on. Sulla nurkas ketään uusi jun aikuisen. No sit se on siinä. Mä vedän himaa pää. Mä annan Tuusalle tänään loistavaa päätä. Mun on Tusasta pakko sanoa se, että jos joku vanhemman kaartin pelaaja on nostanut viime kaudesta niinku tasoa, niin se on ehdottomasti Tusa. Ihan oikein. Mä muistan vielä syksyllä, kun soitettiin ja kysyi, että one more year, ja Tusa sanoi, että no totta kai. Nyt alkaa Unelmassa laittoi viesti, että kai te vielä 1 vuoden. Älä puhu mut ympäri ilman mua sitten. Ite kävi pari viikkoa kaverina. Yes. Mut ei, tästä jatketaan. Erittäin hyvä. Tokana sarjassa ja 1 peli tappio tähän asti, mutta syyskaudella kuitataan sekin, niin mennään lohkokärkinä sitten kohti vitosdivaria ja uusia haasteita. Joukkue lähti kesätauolle sarjan toiselta sieltä. Takana on vahva kevätkausi, jonka aikana joukkue kärsi vain 1 tappion. Syyskaudella katseet kääntyvät kauden päätavoitteeseen, eli nousuun 5. Nousutaistelu on edelleen täysin auki. Dokumentti jatkuu kesätauon jälkeen.